No niin, kisaa ohitte. Mitä jäi mieleen tästä viikonlopusta? No aika paljon parannettavaa löytyy. Kiva, että paras kerros oli kuitenkin tämä viimeinen päivä. Et se oli positiivista. Tästä on ihan jees jatkaa ensi viikkoon. Ei ole tosiaan paras viikko. Mutta tänään tein kuitenkin, olisi 5 birdia ollut. Niin se on ihan positiivista ja toivottavasti sillä jatkuu sitten ensi viikkoon ja vähän vähemmän tuplia. Toka viikolla liikeli aika lähellä kunnossa, että jää 10 senttiä. Joo, pikkasen jäi lyhyeksi, oli hyvä lyönti siihen par vitoselle. Oli monta niin kuin hyvää lyöntiä, mistä voi olla tyytyväinen, mutta sitten oli monta aika huonoakin, että parannettavaa tosiaan löytyy. Kiinnitti huomiota, että taisit tehdä kaikki muut avaukset driverilla, paitsi tuon tokavikan sen par vitosen suunnilla. Joo, ne oli siirtynyt tiitä vähän eteenpäin, niin se tulee aika nopeasti se vesi siihen peliin. Niin me lyötiin, no kaksi meistä löi spoonia ja sitten kolmas löi drive, mutta se oli aika aggressiivinen veto. Käytitkö sä millään muulla väylällä spoonia? Mielestäni kaikki muut avaukset oli driveri koko viikon itse asiassa. Kaikki muut oli drivei. Kolme edellistä päivää on ollut, mikä se oli se par vitonen. Olisiko se 14 vai joku hetkinen? Nelonen. Joo. Vai viiton? Viiton. Nelonen on par. Vitosella oli tii laitettu taaksepäin, mutta tänään. Et muuten on lyönyt spoonia siinä. Tänään ekaa kertaa löin drivea. Okei. Oliko jotakin kohtia pelissä tämän viikon aikana, mitkä ei toiminut niin hyvin? No, lyöminen oli niinku yleisesti ottaen aika huonoa. Tänään oli enemmän pöylipaikkoja mitä muina päivinä, mutta muina päivinä olin aika kaukana lipusta koko ajan. Ja sitten tuli niinku semmosia tosi huonoja, että niistä joutui sitten niinku ongelmiin. Yleensä mun peli on aika semmoista steadyä ja missit on pieniä. Tällä viikolla oli vähän isompia ja tuli sitten isompia lukujakin sen takia, että siihen en ole kyllä tyytynyt. Millä ajatuksilla Taimaaseen ja ensimmäinen majori on 4 viikon päästä sitten? Joo, no katse tietysti ensi viikossa vielä. Tai niinku, että mennään kisa kerrallaan ja päivä kerrallaan. Siihen ekaan majoriin on vielä aika pitkä aika. Tässä on vielä 2 kisaa sitä ennen ja niin kuin sanoin, niin kiva oli lopettaa tähän parhaaseen kierrokseen kuitenkin. Eka kertaa pääsin nyt alle paarin täällä Singaporessa. Täytyy ottaa nämä positiiviset paarit. Lopuksi Singaporessa, mitä pidit tänne tulosta ja mitä kerrot kotiin? Tykkään kyllä tosi paljon. No, lämmin on, että on tosi kuuma, mutta muuten kyllä tykkään tosi paljon ja kenttä on mun mieleen, että olisi ollut kiva pelata se paremmin, mutta ei mahan mitään. Muuten Singapore on kyllä ihan huikea paikka, hyvää ruokaa ja hieno kaupunki muutenkin. Nähdäänkö me sitten ensi vuonna täällä näin samassa kisassa? Toivottavasti joo. Tervetuloa. Kiitoksia. Kiittiin.